Keski-Suomen karttaa katsoessa silmään osuu useammat nuorisotilat Jämsässä, Jyväskylässä, Äänekoskella, Laukaassa. Meillä on täällä 4 nuorisotilaa täällä Äänekoskella. Keski-Suomea kiertäessä trendi näyttää olevan se, että siirrytään koululle, kun tulee uusi koulurakennus, niin päästään sitten uusiin tiloihin täältä. Ja yhden subjektiivisen havainnon mukaan myös biljardipöydät muuttuvat mukana. Mutta toisin on Kinnulassa, jossa ei hetken ole ollut nuorisotiloja laisinkaan. Ja tila tajutaan perustaa edelleen koulusta. Monissa paikoissa nuorisotila on siellä nykyään jo koulussa tai koulun kiinteistössä kiinni jotenkin. Itse pidän sitä vähän sillä tavalla vieraana. Okei, siellä nuorisotyö tavoittaa silloin helpommin ne oppilaat päivän aikana, jos se on siellä päivällä onkin. Mutta sitten se, että sinne tullaan, kuinka paljon se kiinnostus nyt olisi sitten siitä, että niin kuin aikuisellakaan, että jos sulla on siellä se X-paikka, se työ siellä, olet siellä sen tuntimäärän päivässä, sä käyt kotona syömässä ja palaat harrastuksiin vielä sen samaan tehtaaseen. Niin sen takia, että se olisi vähän mielekkäämpää, että se on erikseen. Se ei ole enää sitä koulumaailmaa, se ei olla enää sillä koulun alueella, vaan tullaan ihan oikeasti sinne vapaa-aikaan. Irrottaudutaan siitä tuolta päiväreppistä sillä. Ja samaan aikaan Laukaan Lievestuorilla nuorisotilat. Me ollaan jopoluokan kanssa samassa tilassa, missä jopoluokka on päivisin ja me tullaan sitten iltaisin siihen. Ja mä olen itse sitä mieltä, että ja nuoret on sitä mieltä, että se olisi parempi, paljon parempi, että se olisi niin kuin kokonaan oma rakennuksensa, mutta ehkä siihen vaikuttaa, on se nyt niin kuin yksi rakennus kunnalle lisää ylläpitää. Ja koulun yhteydessä olevat tilat luovat omat mahdollisuudet ja haasteensa. Mä itse koen sille, että se on hyvä. Se on lähellä nuoria niin kuin koko ajan. Mutta siinä tulee myös sit se semmoinen hankaluus, että hyvin usein täällä illassa meitä verrataan kouluun ja opettajiin. Myös Äänekosken Suolahden nuorisotila muuttaa todennäköisesti kouluun jossain vaiheessa. Meidän toive olisi se, että ne pysyisi täällä. Mä oon henkeen ja vereen taistellut siitä, että nuorisotilat pitää olla muualla kuin koululla, mutta se on rahaa kysymys aika pitkälle. Me kyllä kannetaan huolta meidän vanhemmista nuoristakin kuin yläkoululaisista, eli toisen asteen opiskelijat. Ja meillähän saa täällä Suolahdessa käydä, jos noudattaa nuorisotilojen sääntöjä, niin tuonne 20 saakka. Nuorisotyössä kun ei ole kyse vain koulua käyvistä. Suolahden nuorisotila on ollut yli 40 vuotta samassa paikassa. Sukupolvesta toiseen on tullut vähän niin kuin nuoret on isoveljet on markkinoineet nuoremmille sisaruksille, että mene sinne, se on hyvä paikka.